Käsky. Seiso. Matka riittää. Palaa koiran taa. Palaa koiran luo. Käsky. Istu. Kiitos. Kiitos. Täällä näin. Muutama askel tullaan perässä siihen vielä ennen seisomista. Aivan. Nonni. Johtakin siitä vaan. Seura. Istu. On pohja valmis. Saa heittää. Käsky. Tuo. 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 Mut se niinku opiks sul sitten, että kun sä heität kapulaa, niin älä tee tätä. Aivan. Sä nollaat se liikkeen jo tässä vaiheessa sitten, niinku oikein kirjaimellisesti. Mut tänään sä et nollannut niitä siinä vaiheessa kyllä, mutta... Seura. On pohja valmis. Käsky. Maahan. Jätetään koira. Matka riittää. Istu. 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 Maahan. Istu. Maahan. Palaa koiran luo. Seura. Kiitos. Kiitos! Hän tietää tänään, että kolmannen täällä listan päin, käskyn täällä hän näin. pääsee niinku... Just tänne päin. Mitä hitto? Nonni. Täällä. Pääsee tekemään, mut sit toi ei välttämättä tähän loppuperusasentoon jää niinku odottaa. Seura. On pohja valmis. Joo. Käsky. Hyppy. Istu. Istu. Käsky. Tänne. Tänne. Kiitos. Hän oli tänään kyllä sitten vähän niinku pelle tuulella. Mut ne Täällä liikkeet päin. mikä hän tekee, niin hän tekee, mut sit loput... Nyt oli pelle tuuli herätetty. Istu. Vähän oli joo. Oliks sä vähän pelle tänään? Olitko? Hölmö pelle. Olit sä hölmö pelle? Hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia. On. En tiedä sitten.